Täällä Juffu. Ja Trollfax. Saamarin. Pelataan nyt Ruutucraftia. Jonka IPtä me ei voida sanoa. Ei hemmetti. Valitettavasti, koska meillä ei ole oikeutta siihen. No niin. Ainakaan toistaiseksi. Hei, meidän harjakatta on puoliksi valmis. Eka... Voi järkyttää. Eka revi on kohta valmis. Ollaan nyt vähän aikaa tässä pelailtu täällä, joo. Melkein 13 tuntia. No te ootte. No ei. Musta Jari, että ei saa valehdella katsojille, kuulosti Trollfax. Ja muuten, jos et olet Skypessä, en voi sanoa nimeäni, mutta etsi Skypestä, jos löydät minut. Niin, jos on jotain asiaa, niin mut löytää nimellä Juffu tai Eetu Alho, en tiedä kumpi. Et tiedä. Niin. Yleisin moukan. Tuuri. Mulla on stackia 8 hiiltä. No joo, riittää. No. Jes, toi meni oikein. Mä pistän taustamusaa. Mut se kuuluu vaan mulle. Jätän nyt videolle. Ettei tästä puhu kuunnella. Mä otan mikin pois. Siis mä vaan mykistän oman mikrofonin. Kylläpäs. Devil. Devil. Hei, haloo, tuut sä ylös. Devil. Mä otin mun perus. Tässä musiikki on vielä. Toinen kaavaa. Hyppää sinne. Hyppää, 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 hyppää. Tyhmä voi hypätäkin sinne. Eli sinä.
jännittävää. Mulla on tylsää. Se jotain hauskaa. Okei, mä menen heittää kamalaa vaan. Se ei oo hauskaa. Doggy. Tää on mulle liian hauskaa. Mä menen heittää puutalaa vaan. Leijuva pihvi hyökkää. As long as I got my Mut suit loppu and tie, portaat. I'll leave it out on the floor tonight. And it got fixed up to the nines. Kuuminta nyt soittolistalta löydät kaikki tämän hetken isoimmat hitit. Tsekkaa muun muassa Justin Timberlakein, Hurtsin ja Halo Helsingin uudet sinkut. Kun elämässä kaiken menettää, silloin vapaus on ainut mitä käteen jää. Terkkuinen Jukku. Jos päivität Spotify Premiumiin, on yksi asia, mitä et saa. Nimittäin mainokset. Niin paljon kuin tykkäätkin kuunnella minua, päättelimme, että kuuntelet kuitenkin mieluummin keskeyttämätöntä musiikkia tietokoneellasi, puhelimellasi ja muilla suosikkileluillasi. Mainosvapaa musiikki on Pitäisikö yksi meidän tehdä merkittävistä jotain syistä vähän päivittää järkevää? Spotify Premiumiin. Mä teen. Klikkaa banneria löytääksesi Eikö lisätietoa. jotain vähänkin hauskempaa? Että katsojilla tulee jotain hauskuutta. Mennään PvP:ttää. Ei vielä. Menen PvP:ttää puoli H päällä. Mä oon liekeissä, Nyt pannaan tulee menee! Menen PvP:ttää tuolla puoli H päällä. Ei se ehkä kannattanut teininä ruveta leikkimään tulalla. Ne sanoitsin polttaavan ne omat näpit, mut joka trackilla kovat räpit. Teki musta pyromaanin, nyt painareikä päässä kun psykopaatit. On yöllä yli töissä ollut kylilöitä, polttanut klubeja kuin kynttilöitä. Ja nyt on valmista juulimaan kallista kuppia, kallista kuplivaa. Melokossa hyvä jengi tänään, siis otetaan ensimmäiset ensi hätään. Ei oo väli mitä lysti kustantaa, se kytys pysyy joka Paitsi jos kyytiin tehtäis uskaltaa. joku Jos raiteet. kumpuni mukaan vaan, että kun on taas Niin, eli mukaan. roskaa. Bensaa sataa, mä jätän mestat Päästään ajelemaan. Tänään on bileet, kaikki silees. Tuli tänään, mä meinaan Junalla. Ei kun Eetulla. Tänään on bileet, kaikki silees. ne ihmettelee, missä mä nauran aina. Kato meillä päin ei itketä lauantaina. Mä nauran paikkaan, niin naurat taiskaa. Viime lauantaista taas kauan aikaa. Näkyys kello, mä oon vieläkin leija, ei pääty lento. Mä meinaan jatkaa aina feidaamassa ja meinaan kaataa kosi keilaamassa. Hettää mulla on liikaa naikeis, kulmata laimetta pikkaplaineen. Ja on saanutkin sian maineen, kun mä puun suoraan en digaa vaihelus. On tulessa kun stunttimies, se boogie ei muutu monen tuntiin vielä. Sä kurkit sieltä, raivaat kundit tieltä. Liikut tänne päin, anna mun siis viedä. Mitä sanot, että tehdäänkö tänään? Tää ei tullu säätämään, mut sä oot jäätävä. Joutuu ole vähän läpällään, joka mies on mua päätä kääntämään. Damn! Bensaa sataa, mä jätän mestat palaamaan. Tänään on bileet, kaikki silees. Mä tuli tänään, mä meinaan tuli tänään. Videoissa tulee sitten paljon killuja. Kuka se on, joka kesällä tulee ja sytyttää Jos olette kuunnelleet Juffuolessa videossakin vaan paljon. laittaa mestat palataan. Ja nyt voitaisiin sitten sanoa hei hei. Hyvästi. Ja video päättyy.